Henkilökohtainen apu auttaa osallistumaan. Kaikki tarvitsevat välillä tilaa tehdä asioita itsekseen. Lapset kasvavat ja ottavat askeleita kohti itsenäisempää elämää onnistumisten ja epäonnistumisten kautta. Mutta miten käy perheissä, joissa lapsi tai nuori ei sairauden tai vamman vuoksi pysty toimimaan ilman apua ikätovereidensa tavoin? Henkilökohtainen apu auttaa osallistumaan ja toimimaan itse. Sitä voi saada maksuttomana vammaispalveluna esimerkiksi harrastamiseen ja muihin vapaa-ajan toimiin. Henkilökohtaista apua myönnetään yksilöllisen vammasta johtuvan avun tarpeen mukaan. Lapsen tulee pystyä jollain tavalla ilmaisemaan, mitä hän haluaisi avustajan kanssa tehdä. Henkilökohtaisen avun saamiselle ei ole laissa asetettu ikärajaa. Avustajan kanssa lapsi voi osallistua ilman vanhempiaan itselleen mielekkäisiin asioihin ja harrastuksiin, joihin muut samanikäiset lapset jo osallistuvat itsenäisesti. Lapsi pääsee kavereidensa tavoin tekemään omia valintoja ja luomaan ystävyyssuhteita. Lisätietoa henkilökohtaisesta avusta saat alueesi vammaispalveluista ja järjestöistä.